that bitch down. Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa jälleen kerran Nelivarpaan ja Bios of Infinityn jäätymisen parin. Jatkamme jälleen kerran ovelta. Mä oon full. Rise of the Columbia. Nää emme halua katsoa noita. Okei. We do indeed. Why are you following me? We were already here. Why are you following us? Aperitif. Okei. Shield upgrade. Aks managed rappers left to improve defense. Oho. That? Surprising. Surprising that it worked? Surprising that it didn't kill him. But a magnetic repulsive field around one's body can come in handy. If it doesn't kill you. A fair point. Okay. Money, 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 honey. Nää ei oo kivoja tyyppejä, jotenkin musta tuntuu pelottavalta, oudolta nämä tyypit. Mutta jee, mä tavan, että teillä on ollut hauska kumminkin kahden edellisen osan kanssa. Yeah! Kuuluuko mä... puhelimen? Joo. Tää on hyvin kummallinen äänimaailma. Mä liikkuu näin. Blood on the streets. And worse is the insult. Because today is the day that marks our secession from the Sodom below. Okei. What the heck? Space adjunct. Whoa! Damn hook must be magnetized. That was sexy. Damn sexy. Oh, Skyline Strike. Oh! Iskuti. Okei, onneksi ne oli kuteen vieressä, mutta ihan oikeesti ei. Miks sulla oli aseessa vain 5 kutia ihan oikeesti? Okei. Mikä oli hyvin mielenkiintoinen. Finisher! Oh yeah! Leikkasikö siltä oikeesti pään pois? Mä kuulen sun huutelevan jossain, mutta missä sä äijä oot? Mikähän tota vigori vai? Pakko.
Options. Katsotaanpas. Graphics, keyboard, mouse. Straight left, jump skyline at check, crouch, stock spring, valve, use, play fox prom. Fire figure. Ah, keskihiirtäkin voin käyttää. Figure many key. Mä haluan enemmän tuon possessionin. Se tuhoaa ite itsensä. Mitä se sanoo? Mitä hemmetti? Mistä sä tulit? Okei. Siellä on jotain, mutta mä en näe mitään. Tää ei ole kivaa tällainen, kun minulle ei kerrota, missä ne viholliset on. All right. I'm running away! Be too nice! Hey, okay. Oh yeah! No vigorit on kyllä hyviä. Kohta tuo boksottaa itseänsä, miksi sinä et tuhonnut itse itseesi? Tää kyllä ihan kakkaa ase. Tuo suoja on kyllä hyödyllinen. Yeah. Hyvä, 8 minuuttia. Täällä on jotain. Pakko olla. Ihan kakkoselle ei ollutkaan mitään. Täällä voi olla jotain. Landstone Resit. Salttia. Hei, rahaa aina kivaa. Sori vaan tällaiset turhat juokset, mutta mä oon vähän outo hyypiä. Holy 70 FPS tippuja, mun pakko kattoo optionsista. Nyt graphics, mikäköhän siellä syö? Light shaftit, offille, kokeillaanpa sitä. Lock frame rate on. Artsupilettis enemy health press on. Okei, nyt mä näenkin jotain. Locked. Avain mikä käy lukkoon. Otis works up at the lodge part-time. He took this box from one of their secret ceremonies. And I know for sure, there is something dear inside. Problem is, Otis is more fool than not.
He didn't bother to also secure a key from the Feathered Brothers to open the damn thing. Sorry, mä olin pats. Okei. Okay. Jossain baarissa sen, mutta me ei nyt tee sivutehtäviä. Hakkasko se itteensä pesäpalomailalla justiinsa hengiltä? Mä aloitan hatun! Okei, me ei oo sitten ihan kyttä oikeesti millä se tappoi itteensä, koska se olisi ollut varmasti makia. Thanks. Käsienpesu. Marge. Okei. Ihanaa. Entäpä kummaskin sarja tuli ase. Parempi syö kuin ei milloin. Money. Bart. Nyt mä keksin miten tonne vois päästä. Miks täällä on mukaan mitään mihin me saatta sitten tonne? Eikä tonne mukaan pääse takas. Pakko tonne päästä takas. Kyllä me on tuo ajaa mut muuten hulluks tuo. Pakko tonne jotenkin päästä takas. Tää ihan tyhmä peli jos ei pääse. Tuolla ei ole mitään. Okei, tää on tyhmä peli. Mutta menepä sitten ovesta, niin päästään eteenpäin. Luuta! Miks mä en voinut lentää luudalla? Ei, eikö tää ollutkaan Harry Potter? Okei. Consider not shooting first. Everything does not need to... Ampumista. Okei. How they treat them. It was bound to happen. Violence is not a foregone conclusion. Mutta on hyvin mielenkiintoista pelissä menossa. Go. They're looking for you. Police, we're in need of your assistance. They're here. Shh. Keep your voice down. Okay. All right, let's move on. Vitsi, oispa. Oh, näitä FPS-droppeja tässä pelissä. Oh, options. Graphics. Joudutaanko meistäkin karsimaan? Antialaisenkin. Se on aina ollut mulla ongelma. Katsotaan auttaa sitten se. Peli keveni huomattavasti. No niin ja saman tien. Okei. Okay. Jaa pulli. Mä haluun salttii! Mä haluun possessoida nuo, että ne tappavat itteensä.
Ainoa vettä meillä on kohta seuraava jakso kasassa. I need more salt! I want more! More! Give me salt! Tää ei oo kivaa! Eiks teillä oikeesti mitään salttikätköä? Oletko te tosissaan? Hirveitä ihmisiä eivät pidä mun salteissa. Mistä mä sen saltti? Mistä te tulitte? Headshotit auttaa, koska tää osa on oikeesti hyvä. Olen mä tappanut sut mukaan jo. No en tasan tarkkaan oli. Seikäläisen. Eikä sunkaan kanssa. Kuulkaa! Sori, psykopati oireet. Ihme äijä. Give me your salt! Money. Oho, of course Terra on tommonen saat. Meidän pitää kyllä ottaa oma jakson käynnä. No FPS:t ihan oikeesti. Välillä ne pysyy niinkö naulattuna 60. Sitten ne saattaa yhtäkkiä tipahtaa alle 20, että sinä enää mietikään pienintäkään normaali heittelyä. Mikä on ihan oikeesti hyvin hyvin outo minun mielestäni. Varsinkin kun mä olen pelannut tämän vanhemmallakin kortilla. Texture Detail, mikäs me pistetään? Dynamic Shadowsi. Very Highkille. Ambient Occlusessi. Very Highkille. Teikö me vähän karsoja ja Texture Filter. Katota, auttaisiko nuo. Ja kunnollakin piikki. No niin, nyt ne tuntuu taas vakaantuneen. Joo! Mä haluun... Hei, mä haluun... Mä haluun iloita. Kiitos. Huono oli. Mutta ei! Jälleen kerran lopetamme jakson ovelle!
Me näemme seuraavan osan parissa. Muistakaa tykätä, jakaa ja kommentoida. Ja jos otus kanavalle, niin panna sitä tilaa nöppimään. Tosi huono kyllä esittää, huono, hyvä jätkä. Mutta siis muistakaa mun sosiaalinen media. Eli Facebook on nelivarvas 2, nelivarvas minkä normaali kirjaaminen ja kakkonen perään. Instagram on nelivarvas tube. Kun joku kilpikonna oli ottanut minun nelivarvas nimen. Ja oliko se kuin kauppa. Ja sitten tietenkin Twitterikin on nelivarvas. Eli mekäs sinne someen ja se on nyt moikka moi ihanat ihmeiset.